No niin, no niin. Tässä on tää kuuluisa putkarin voittanutta konetta. Neljähepparin OHV-kone. Tulppa on kiinni. Sitten täältä tätä pyörittää, niin tää tulee. Tää pyörii ihan käsin. Ei täällä ole puristuksiakaan. Puristukset katsoo tonne alapäähän. Ja no, onko se öljyä vai vettä? Pitäisikö se tulppa laittaa tohon noin, niin lähtisikö sitten käymään? Jos se tulppa kuuluukin tonne noin. Tohon tuli hylsy. Jaha. Tossa olisi porakone. Kokeillaan pyörittää. Mitä tapahtuu? Hei, saatana. Hyi, saatana, haisee pahalle.